Lempäälässähän me nyt ollaan. Hei! Onpa hieno nähdä näin paljon porukkaa. Täällä on varmasti ihan muutama tuhat. Oi hyvänen aika. Viimeksi kun olin stadionilla, niin oli 38 000. Ette arvaa, miten paljon maalaispoikaa jännitti. Meinasin ihan sanonko, mikä mennä housuun. Mutta onneksi ei mennä. Hei, tänä iltana pidetään iltapäivä vähän tämmöiset tanssit ja esitetään niitä kappaleita, mitä on tullut tässä vuosien saatossa levytettyä. Ja kaikille oikein hyvää tervetuloa myöskin minun puolestani.
Okei, seuraavana jatketaan sitten vähän rämäkästi. Otetaan kappale nimeltään Mulle kävi tuu. Mulle kävi tuu. Käynyt kaikille meille tuuri. Ei sitä ole ihan ilmaismeininki, eikö vaan? Hyvä. Hyvä. Joskus jotakin vähän ilmaisit. Nimittäin se on nykypäivänä, niin saa mitään ilmaisiksi. Hyvää päivää, sekin kohta maksaa. Hei, sitten jatketaan nätille tytöille omistetulle, oikeastaan kaikille tytöille omistetulle kappaleella. Nasta Pivut! Se on hyvä, niin on asiat, nyt on.
Helmut. On hienoa katsoa teitä. On hienoa, että näin paljon on porukkaa liikenteessä. Tää on hienoa. Annetaan kunnon aplodit. Tää on nimittäin teille. Ja meillä on täällä tänään on meidän äänentoistomme mukana, jota hoitaa Puuhis. Annetaan hänelle aplodit. Sitten meillä on täällä, vaikka täällä on hirveän paljon kaikkia. En ole käynyt koskaan täällä. Näissä kaikissa kaupoissa. Luhta on siellä, mutta luhtalinjat ei. Mutta meillä on mukana myöskin täällä omaa vähän rekvisiittaa. Siellä näyttää jo olevan avahakas. Aika hieno juttu. Meillä on täällä myöskin paitaa ja lippistä ja kaikki, että jos vähänkään on ylimääräistä rahaa, niin käykää ostamassa. Voi tuolta luhdastakin kerroista. Sama niin kuin kaikista paikoista. Sitten meillä on orkesteri, jonka kanssa on kiipunut pitkän aikaa. Sulla on komppikitaraa soittaa Mika. Hän on ollut töissä 17 vuotta. Me olemme suurta perhettä. Koskettimissa on Juha. Basso soittaa Harri. Ja rummuissa on Jyri. Tampereelta nääs. Ja hyvä naista herra tässä keskellä tietenkin. Kake. Kiitoksia. Kiitos oikein paljon. Tällaisella porukalla me kiivotaan. Niin vielä sanoa, kun mä esittelin Jyri, niin Jyri on täällä musiikin opettajana koulussa, niin täällä varmasti aika monta hänen oppilasta. Onko monta? Nostakoon kätesensä. On sillä jokunen. Jyri on kova. Jepä soittaa rumpuja ja tietää musiikista tosi paljon. Okei! Sitten jatketaan seuraavanlaatuisella biisillä kun Kesäksi kotiin.
suita vois. Tiedä ettei sulla myöskään helppoa olis. Ensi vuonna tietä onnes kotona päin. Lähde pois, elä en ois vaikka nyt näin. Kiitos oikein paljon. Tuossa vähän niinku epäiltiin silleen tuossa, tai mulla on semmoinen pieni epäilys, että minkähän verran tulee porukkaa. Ja itsehän kun me vähän soitetaan tälleen rockitempoisesti, mutta kaikkihan on miljoonasti mukana. Okei, tää on hienoa, mutta sitten joo, sitten mä tulin miettineeksi, että mähän oon jo täyttänyt 18. Okei, sitten mennään vuosissa taaksepäin ja otetaan siltä 1979, niin meikäläisen syksyn sävel satoa biisi, kappale nimetään En unta saa. Let's go.
toi on. Niin se aika vierii. Mitäs siitä on nyt? Siitä on 44 vuotta. Kyllä se aika menee nimittäin vilkkahasti. Otetaan seuraavana hieman hitaampaa ja otetaan kappale nimeltään Kiellettyjä tunteita. Kaikki laulaa mukana. Saapi laulaa. Yeah.
Kiitoksia. Kiitos oikein paljon. Puuhis, jos mä kävelin tuosta eestä, niin... No mä kokeilin. Mä haluan kätellä jotakin, joitakin ihmisiä. En. Otetaan seuraavana. Seuraava laatuinen biisi, kun alaile. Yeah.
Kiitoksia, kiitos oikein paljon. En mä tiennytkään, että tässä hommassa tulee lämmin. Tässä tulee jopa hiki. Hikiki. Tätä seuraavana sieltä ihan ensimmäiseltä sinkulta kappale nimeltään Kirje kotiin. Ja kaikki laulaa mukana. Mä kodin lämpöisen kerran vaihdon kylmän maailmaan. Pois sä minulta pikin tietä pitkin. Vaik siitä vuosia on luistan aamu harmaan pihamaan. Ja me sivun kavennessa Tässä biisissä on kaikki, joka sana on aivan totta. Yeah. Okei, annan taas bändille oikein kunnon aplodit. Ja sitten annetaan kaikille näille näiden kauppojen työntekijöille kunnon aplodit. Täällä on kiva, kun täällä saa vähän riekkua. Jossain paikassa pitää olla hirveän hiljaa, niin kuka tuo on? Radiosta tulee uutus lähtee. Okei, sitten jatketaan sieltä vuosien saatosta kappaleella. Sillä näkyy olevan todella hyvä tanssimeininki. Se on hieno juttu. Otetaan semmoinen kuin
unessa sun aina ollessa. Unessa sun aina olla saan. Se on hienoa, joskus näkee semmosia mukavia unia. Yleensä hän on painajaiset. Kirjanpainajaiset unia. Okei, jatketaan seuraavalaatuisella biisillä sieltä vuosien takaa 80-luvulta, jolla käytiin sitten tuolla stadionilla. Pakko painaa pitkää päivää! Pakko painaa pitkää päivää. Vain siten homma koittuu. Kuulote ehkä jo tonna joskus ammattimiehen on. On pakko painaa pitkää päivää. Kun tekee täyden työn. Niin tosi arvonsa myös on se yhdeksi jäävä.
pakko painaa pitkää päivää. Näin on. Kiitoksia. Kyllä sitä ollaan painettu tänä kesänä aika pitkää päivää. Mutta se on kiva. Siis tällaisissa paikassa, missä on porukkaa näin paljon, niin on todella kiva soittaa ja laulaa. Joo, lämmintä on lämmintä. Jees, jatketaan seuraavaksi semmoisella hitaalla biisillä kuin Kuin joutsen laulu. Näistä biiseistä on jostakin aina muodostunut semmosia
evergreenia, vanhoja vihreitä, niin kuin Eino Grönin alushousuista. Hän käytti silloin niitä pieniä vihreitä tankoja. Okei, yes, yes. Huumori. Otetaan seuraavana semmonen hidas biisi, kun te haluatte tanssia siellä, niin kauas kuin taivas kantaa. Kauas kun taivas kantaa, linnun siipin lentäisin.
kaiken antaa. Mä itsestäni tahton sen. Kiitoksia. Linnun siivin lentäisin. Nykypäivänä se on vähän kova juttu toi. On paljon lokkia tuolla alalla. En tiedä mistä sekin on tullut nykypäivänä. Jostakinhan se on tullut. Mistä? Teet sä harmista? Harmi tietää, mutta ei se sano. Okei. Okay. Sitten jatketaan hei vuosien saatossa. Otetaan semmoinen biisi vähän diskojytkettä. Kappale nimeltään Juhannusyö. Juhannusyö on mukava yö aina, ainakin niin kuin meillä, me ollaan aina töissä. Emme tisoikoa.
joskus jos pääsis viettämään silleen, että et olis kalassa, sit tekis taikoja, kävis saunassa, tekis saunassa taikoja, tekis vihdon kanssa saunassa taikoja. Okei, okay. No ei sitten. Too much information. Hei, otetaan seuraavana biisinä sitten Tarja. Kaikki mukaan!
Otetaan sieltä vuosien varrelta vielä niitä soitetumpia. Täällä on nimittäin Radio Pookio tänään. Tietysti varmaan tulevaisuudessakin on mukana tässä lähetyksessä. Annetaan Radio Pookille aplodeja. Niin ja muistettakoon vielä sanoa, että nämä on ensimmäiset tanssit. Niin muistakaa käydä kaikki täällä. Täällä on hyvä meininki. Tää ihan niinku tulis oikein tanssipaikka. Hyvä, hyvä. Sitten jatketaan sieltä vuosien saatosta radiobiisiin. Aika nautinnon, kroisosta karomea.
kukaan kuninkaan. Onhan tämä 23-lukukin ihan hyvä, mutta se 80-luku, niin se oli sitten, se oli huimaa aikaa, voi kehittää. Silloin sitten mentiin tukkaputkella, silloin oli vielä pitempi tukka. Nyt ollaan menty niin kovasti, että tukkakin on taipunut ja mennyt poikki. Jee! Hei, oli kiva olla teidän seurassanne tänä iltana, iltapäivänä, iltana. Hyvä meininki täällä Lempäälässä. Yeah. Muistakaa käydä täällä tanssuloissa. Näitä me kaikki tarvimme. Hei, mä jossain vaiheessa mä käyn ensin vähän tuolla pukukopissa ja vaihan jotakin retkua päälle, mikä on kuivempi. Niin mä voin tulla tonne, meillä on tuolla toi paikka, missä myydään noita paitoja ja housuja. No ei sillä housuja ole. Mä voin myydä omat housut, jos on koostu. Mut ne on hemmetin kalliit. Huuto kaupalla! Kuka tarjoaa? Ensimmäiseksi. Ei vainoskaan, mulla on sit housuja. Milläs mä menen kotiin? Vaimo sanoo, että mihin sä oot housut hävittänyt. On täällä nämä kaupoja. Se kyllä tietää, että mihin ne nyt häviää sattikin. Okei! Hei, oli kiva olla teidän seurassanne! Kiitos.
Hyvää syksyn jatkoa kaikille. Kansa rakastaa kaikkea sinua. Minä myös. Kiitos upea kampanjan orkesteri. Eihän meillä